Ja tietysti kaasugrilli, jos on käytössä, niin siellä on yleensä tehot, mitä voi säätää, eli osa grillistä voi olla vähän miedommalla. Tämä on pitänyt koko päivän ja mitä lihaa on tarennut tässä. Ei ole kylmät. Tarkoitan, että kun sulla on yksi esikypsennys ja sit sä haluat nyt ne pinnat sieltä, niin nähtiinkö ottaa sitä makua tuolla kamadolla, niin onko sulla siellä täystuli vai onko sulla siellä hiiltä? Grillistä väriä, että ei tarvitse näitä odotella. Sulla on joku suunnitelma? Joo, suunnitelma on siis se, että vielä nyt grillataan tuossa ribsin väri. Ja niin millaisissa asteissa tää olisi sitten optimaalisimmillaan? Joo, no jos tässä pussissa kypsentää, niin hieman alle 100 olisi niin kuin optimi. Joo. Mä oon Ahola Janne, yksi maadistriktin omistajista. Ja me tehdään marmori entrecote tänään, tämmönen hyvin klassinen meininki. Chimichurri, madeira-kastiketta ja vähän parsaa. Hyvin maistuu. Kyllä. Mulla taas pontsu marinoituu broilerin reisipalaa pekoni ympärille, vähän chiliä ja valkosipulin mausteeksi ja kypsät broilerit laudan päälle ja pumps grillin, niin että sitten kun tulee savua, tulee palaa tuo lauta, niin se antaa sinne makuun. Sitten siellä vähän pöhisee mac and cheesea ja on muuten nyt tommonen salaattikin, joka nimi on kimchi. No voi. Olethan burgerikuningatar. Sitten meillä oli valkosipulimajo ja pistetään chiliä vielä pikkasen tohon, niin saadaan toi kostutettua toi kansi. Sitten me laitetaan kannet kiinni ja laitetaan sitä vihreätä vielä tonne, niin sit tulee vielä parempi. Hyvältähän noin näyttää. Herranen aika. Annetaan aplodit, hei!